Suomalainen Sigrid Jyseliuksen säätiö on vuosien saatossa tukenut lääketieteellistä tutkimustyötä satojen miljoonien eurojen edestä. Tämä on mahdollistanut merkittäviä tieteellisiä läpimurtoja taistelussa kohtalokkaita sairauksia vastaan. Lauantai 13.3.1993 noin kello 15.45, jolloin tämä paksusuolisyöpägeenin paikka löytyi. Se on todella jäänyt mieleen semmoisena hetkenä, että sen jälkeen monella tapaa arpa oli heitetty. Ja se hetki, kun mä tajusin, että se mitä mä mikroskoopissa näin ja ultraanikuvassa näin, vastaa toisiaan, että minulla on nyt tavallaan olemassa ne todisteet tästä menetelmästä, että se todella toimii. Säätiön varallisuuden tausta juontaa juurensa 1800-luvun lopun Satakunnan seudun keskukseen Poriin, jossa kauppiasperheeseen syntynyt Fritz Arthur Jyselius päättää ryhtyä itse yrittäjäksi ja hankkii liikekumppaninsa kanssa korpimetsää ja organisoi sahausjoukkoja, jotka kiertävät ympäri Suomea. Tällä liiketaktiikalla Jyselius siis menestyi varsin mainiosti. Hän teki kaikki toisin kuin muut, nojasi vanhaan tekniikkaan, mutta sovelsi sitä tavallaan hyvin nopeasti, ketterästi, uudella tavalla niin, että hän pystyy tällä vanhalla käsisahaustekniikalla tai sitä hyödyntämällä varsin suuriin tuotantomääriin. Liiketoiminta laajenee nopeasti Suomessa ja Jyseliuksen yhtiö ryhtyy toimittamaan sahattua puutavaraa ympäri Eurooppaa. Menestyvän liikemiehen yksityiselämä on kuitenkin traaginen. Fritz Arthur Jyseliuksen ainoa lapsi Sigrid menehtyy 11-vuotiaana tuberkuloosiin. Isä päättää perustaa tyttärensä muistoksi säätiön. 74-vuotias Fritz Arthur Jyselius menehtyy vuonna 1930, jolloin Suomen merkillisin testamentti avataan. Sen useita versioita ja liitteitä oli tehty yli 10 vuoden ajan. Aika tarkkaan siinä testamentissa osoitti, miten sitä piti hallita ja mitä sen piti tehdä. Hän katsoi, että kaikkea lääketieteen tutkimusta, joka voi lievittää inhimillistä kärsimystä, tulee tukea erikoisalaan katsomatta. Keskeinen vaatimus säätiön perustamisasiakirjassa on kansainvälisen lääketieteen tutkimustyön edistäminen. Säätiön peruspääomaksi Jyselius on testamentannut nykyrahassa laskettuna 14 miljoonaa euroa. Se on Suomen suurin yleishyödylliseen tarkoitukseen tehty yksityinen lahjoitus. Sigrid Jyseliuksen varat karttuvat jälleenrakennuksen talouskasvun myötä. Vuonna 1949 säätiön pääoma on kasvanut nykyrahassa noin 30 miljoonaan euroon ja sen ensimmäiset apurahat voidaan jakaa 12 tutkijalle. Säätiön tutkimusapurahojen jako vakiintuu ja säätiön varat lisääntyvät tasaisesti. Aleksanteri 48 tontille rakennetaan uusi liiketalo, joka helsinkiläisten keskuudessa saa kutsumanimen Kuusisen talo. Vuonna 1965 järjestetään säätiön perustajan vision mukaan ensimmäinen kansainvälinen 3-päiväinen Sigrid Jyselius-symposiumi. Se on loistava tilaisuus suomalaisille saada kontaktia maailman huippuihin ihan paikan päälle ja eikä vaan lyhyen keskustelun, vaan useampienkin keskustelun pohjalta, jolla voidaan pohtia uusia tutkimusaloitteita. Yhtenäisen terveydenhuoltoverkoston ansiosta syntyy maailmanlaajuisesti poikkeuksellisen kattava potilasrekistereistä ja sairaustilastoista koostuva aineisto. Kattava aineisto mahdollistaa pitkät seurantatutkimukset muun muassa diabeteksesta, syöpätaudeista sekä sydän- ja verisuonitaudeista. Lukuisat suomalaiset tutkijat ovat 1970-luvulta lähtien luoneet suomalaisen lääketieteen tutkimuksen menestystarinaa. Sigrid Jyseliuksen säätiö on ollut vuosikymmenien aikana mukana tukemassa näitä uraauurtavia tutkimuslinjoja.
Suomalainen tutkijaryhmä on tunnistanut syöpäkasvaimia. Nivelreuman ja muiden kroonisten niveltulehdusten löytö auttaa merkittävästi sydäninfarktien, valtimon kovettumistaudin ja kasvaiten. Taloudellisesti vaikealla 90-luvulla suomalainen tutkimusrahoitus elää kuitenkin kasvun aikaa. Paljon satsattiin tutkimukseen ja tutkimuksen perusrahoitukseen 90-luvulla itse asiassa laman aikaan. Samalla kun valtion tieteen tukemista lisätään, Sigrid Jyselius-säätiön jakamat apurahat moninkertaistuvat 10 vuodessa. Tämä mahdollistuu säätiön omistamien Nokian osakkeiden arvon nousun myötä. Säätiöllä oli enimmillään lähes 17 miljoonaa Nokian osaketta, ja kun Nokian kurssi oli korkeimmillaan, niin pelkkien Nokia-osakkeiden arvo ylitti 800 miljoonaa euroa. Suomi sijoittuu nyt kansainvälisen lääketieteellisen tutkimuksen kärkeen. Ja ensimmäiset hyvät geenitutkimusmenetelmät geenien löytämiseen saatiin 90-luvulla käyttöön, niin silloin Suomesta pystyttiin löytämään geeni toisensa jälkeen tämmöisissä harvinaisissa sairauksissa. Ja se nosti Suomen hyvin selvästi kansainvälisen tutkijayhteisön tietoisuuteen tällä tavalla. Sigrid Jyseliuksen säätiö tukee pitkäjänteistä työtä useilla lääketieteen aloilla. Hakijoiden tutkimustyön arvottaminen tapahtuu kansainvälisillä foorumeilla. Se pitää julkaista jossain kansainvälisessä lääketieteellisessä julkaisussa, jotta se tulee muiden tutkijoiden näköpiiriin. Ja jos sillä on jotain arvoa, niin silloin muut tutkijat samalta alalta niin viittaavat tähän suomalaiseen tutkijaan ja tutkimuslöydökseen. Tämä on se. Ja mitä enemmän jonkun tutkijan aikaansaannoksiin, tutkimustuloksiin viitataan kansainvälisesti, niin sen arvostetumpi hän sitten on. Apurahoista päätetään tieteellisen näytön perusteella. Se on niin kuin 4 askelta, kun päätetään apurahoista. Ensiksi lääketieteilijät tekevät ehdotuksen. Jyseliuksen säätiön periaatteenahan on aina tukea mahdollisimman hyvää tieteellistä tutkimusta. Eli se ensimmäinen valintakriteeri on korkeatasoinen tutkimus, oikeastaan alasta riippumatta. Sen jälkeen asia tulee talousvaliokuntaan. Talousvaliokunnan päätöksen jälkeen pyydetään Duodecimin ja Finska Läkaresällskapetin lausunnot tästä ehdotuksesta, ja sen jälkeen säätiön hallitus päättää stipendeistä. With every manuscript that we submit to a major journal and with every grant application, with any request for money, we need to justify that what we have in mind is going to be good science, is going to produce innovation, knowledge that hasn't been there before. Asiantuntijalautakunnan jäsenet ovat kaikki suomalaisia huippututkijoita. Jotta heidän työpanoksensa voidaan hyödyntää myös säätiön apurahapäätöksissä, arvioidaan heidän omat hakemuksensa ulkomailla, kansainvälisten huippuasiantuntijoiden toimesta. Lautakunnan jäsenet eivät osallistu toistensa hakemusten käsittelyyn, koska se saattaisi tehdä sellaisen vaikutelman, että jos sinä puolat mun hakemusta, niin mä puolan sun, ja sitä on haluttu välttää. Yleisimmin apurahaa myönnetään 1-3 vuodeksi. Apurahan saajia on siis noin 200 ja ne tavallisimmat ovat keskimäärin noin 60 000 euroa vuodessa. Näiden lisäksi säätiö jakaa 7-5 vuoden mittaista suurapurahaa arvoltaan 250 000 euroa. Koska tutkimustoiminta on hyvin pitkäjänteistä, ei 1 vuoden apurahalla niin hirveän paljon ehdi tehdä, koska monesti tutkimuksethan jatkuvat kymmeniä vuosia, poikivat erinäisiä asioita, mutta se pääväylä on ja pysyy. Mutta se päämäärä se on monta kertaa aika kaukana, että tieteessähän ei tule pikavoittoja. Että pitää olla hirveän kärsivällinen, mutta päämäärä pitää tietenkin olla. Tutkimukset syntyvät kansainvälisessä yhteistyössä. Esimerkiksi tähän sydänpysähdyksen genetiikkatutkimukseen siinä tarvitaan 10 000 näytteitä ja potilaita, joita itse ei voi kerätä. Vaatii geenilaboratorioita ja paljon rahaa, jota sitten on useasti enemmän tuolla
Yhdysvalloissa esimerkiksi kuin Suomessa. Kansainvälinen kilpailu nostaa tutkimuksen rimaa jatkuvasti yhä korkeammalle. Niin kuin korkeushypyssä nostettaisiin rimaa vauhdinoton aikana ja korkeushyppäjä lähtee kiihdyttämään, niin sitä mukaan kun hän kiihdyttää, niin rimaa nostetaankin koko ajan ylemmäs ja ylemmäs ja ylemmäs. Tällä tavalla käy tutkimuksessa jatkuvasti tällä hetkellä. Kilpailutilannetta kiristää myös se, että tutkimushankkeet maksavat vuosi vuodelta enemmän. Tutkimuksiin tarvitaan tieteiden alojen yhteistyötä ja uusinta mahdollista teknologiaa. Sigrid Jyseliuksen säätiö pyrkii kasvattamaan pääomaansa ja täten tukemaan tuloksekkaita tutkimusryhmiä tasaisesti vuodesta toiseen, markkinatalouden heilahduksista huolimatta. Se johtuu siitä, että apurahojen saajat, niiden tutkimusprojektit ovat varsin pitkiä ja näin ollen heilahtelut olisivat niille haitaksi. Valtion tuki yliopistosairaaloille on puolittunut 10 vuodessa ja näin ollen siinä Jyselius-säätiön merkitys ehkä kasvaa. Myös osaamisen katoaminen ulkomaille nähdään tämän ajan uhkana. Sigrid Jyselius-professuurien tavoitteena on siksi edesauttaa korkeatasoisen tutkimustyön jatkumista Suomessa. Pienen tytön kohtalosta ja yrittäjänä vaurastuneen isän surun pohjalta syntynyt Sigrid Jyseliuksen säätiö on tänä päivänä ylivoimaisesti Suomen suurin yksityinen lääketieteen rahoittaja. Missio on maailman parantaminen, jos niin kuin oikein kauas mennään. Kyse on siitä, että pitää pystyä luomaan puitteet sille, että tiettyjä ongelmia maailmassa voidaan ratkaista tai ainakin niiden merkitystä vähentää. Jos me ajatellaan lääketieteen kehitystä 50 vuotta taaksepäin ja tätä päivää, niin siinä on tapahtunut aivan huikea kehitys. Ja se on tietysti tapahtunut lääketieteen tutkimuksen ansiosta. Ilman tutkimustyötä ei tällaista muutosta olisi ollut. Nyt tällä hetkellä maailma näyttää semmoiselta, että jos me mietitään tulevaisuutta 50 vuotta eteenpäin, niin lääketiede tulee mullistumaan aivan valtavasti. Ja se on tutkimustyön ansiota.